Mitä sä niille hanhille meinaat sanoa nyt sitten? Mä kysellä jotain. Mitä minä annan? Minä aion antaa niille. Ai jaa. Joo. Kypärämyssyyn laittelet hanhille lahjoja. Niille hanhille laitan kiviä muniksi. Selvä. Noniin. Tietävät ne. Jatketaanpa matkaa. Tuolla ne taitaa ne hanhet odottaa meitä. Ja sitten mä heitän tämän tuonne pellolle. Laitan hanhien luo Joo. avonaisena ja Noniin. sitten ne leikkii. Nouseko reippaasti siihen? Syölän hakulautte. Syövän papukalli. Syövän papukalli. Sanoitko sä valmiina paikoilla? Joo. Valmiina paikoillanne hee! Täältä tullaan hanhet. Ai niinkö ne ääntelee hanhet? Menee vaan suoraan tonne. Mennään tonne suotta. Pauliina, hanhet on tuossa edessä. Mennään tätä tietä tänne. Upsia, upsia. Minä kaadoin. Anteeksi kauheesti. Anteeksi, jos mä yritin auttaa. Nostaa pyörä. Pitää taluttaa. Joo. Minä voin taluttaa. Mene sinä katsomaan hanhet. Ihan hyvä. Näetkö noin hanhet tuolla pellolla? Juoksepas niitten luo. Joo, ja otan tämän lahjan. No otahan lahja mukaan. Osaatko sä matkia? Valokuvaa hannu. Joo. Minä otan niistä vähän kuvaa. Mun pitää mennä tuonne lähemmäs ja heitän tämän lahjan. Älä heitä hanhia lahjalla. Ne on kiviä, nehän voi sattua hänen. Mä heitän tuonne pellolle. Osaatko sä laskea montako niitä on? En osaa. Eiks En osaa. tosi monta, eiks niin?